Katsokaa tätä haita. Tämä on todella upea hai. Hai on mahtava kala, millä on suuri suu ja hymy naamalla. Ja rapu tekee jotain. Siellä on toinen hai. Ja jellyfissejä. Mutta tämä hai satuttaa, jos siihen koskee. Siksi siihen ei kannata koskea. Ja tämä hai tekee siisurin nyt. Laita se toinenkin hai tohon. Millä järjellä? Mulla on ämpäri mukaan. Jos mä saan sen vaan luulemaan, että mä oon siellä vedessä, niin sit se pomppii ylemmä. Nyt mä oon vedessä. Tule hai. Tule. Hyppää siitä yli. Ei se voi olla niin vaikeeta. Eikö se pääse mukaan? Sniff. Perkele. Hetkinen, nyt mä sain vähän idean, mutta mä tarvitsin jotain blokkia, mutta kun vittu mulla ei oo mitään. Mulla ei oo hiekkaa. Millä järjellä mulla ei oo hiekkaakaan? Nyt hiekka putoaa painovoiman vaikutuksesta. Vittu. Mä en pysty tekemään sitä. Oi, mikä vittu toi oli? Mitä vittu? Tähti putos päälle. Ei jumaliuta. Ai jumalauta, toi oli saatanan kova. Tähti jumalauta. Oi. Ihan vitun kova. Mä en kyllä tapan nää. Oho. Ups. Se putos. Apua! Apua! Voi jumalauta! Niitä on nyt vähän liikaa. Mä yritän rikkoa ton yhden blokin, että mä saisin ne kaikki samaan alueeseen. Tulkaa. Ainakin toinen veti itsensä jotenkin. Oi kato. Ihan vitun kova. Aika lulleromeno. Tää hai siisuirailee. Jos toi ei mikään sana edes. Mä otan täältä hiekkaa vähän sen. Okei, eiköhän toi riitä. Hiekka. Heitä pommeja. Ei mulla vittu, mulla ei oo mitään. Mulla ei oo pommeja ollenkaan. Mulla on idea, mitä mä teen tälle haille. Tää ainakin oli idea. Pistääs toi vähän alemma. Mutta ei liikaa, ehkä toi on liikaa jo. Laitetaan sulat vähän vettä. Pup. Vittuun zombi. Okei, nyt se hai pomppii, kun se menee tohon kohtaan, okei. Siellä on taas yksi hai. Okei, no niin, koitetaas. Vedä itses lagia siihen. Lol. Että semmoista. Entäs mä poistan ton tosta? Terse. Oi. Tää on jo hai viljely. Mitä vittua täälläkin tapahtuu? Onko... On vittu 4. Rapu tuli. Miten mä pääsen ylös, kun mä en pysty... Okei, pystyn mä. Ihan vitun kovi. Mä pudotan ton päälle yhden hiekkakasan. Joo. Saisinkohan mä noin muutkin hait tulee tähän. Vittu, ei ku... Apua! Apua! Se vesi nousi. Apu, miksei mulla oo mitään muuta blokkii? Entäs kaktus? Vittu, mä en pysty pistää sitä. Toivottavasti ne kuole, kun mä pudotan niitten päällä vähän hiekkaa. Noin. Kaikki samassa läjässä siinä yhdessä kohtaa. Että semmoista. Mä nähtävästi nappasin pari haita joo. Tosin te saatte kuolla, mä en jaksa teitä. Mä kuolen ite kohta. Tää ei oo kyllä kauhean hyvä juttu. Apua. Fuck the water. Get the shark. Ei vittu. Vitun hienosti hyppäs siihen. Joo, 6. Oi. Oi saatana. Tule.
se meni vähän vajaaksi, mutta tota, kyllä se kelpaa. Oh, voi vittu, vähän hieno on ilmakieppi vetti toi. Oi saatana. Vähän, nää on jotain Extreme Dudesoneet, näet selfisit ky. Wow. Onkohan mun nyt glow stickkei? On. Valasee vähän näitä haita. Nähtävästi tota haitte ei sit tarvikkaa tota vettä elääkseen. Mä kun aina luulin, että tarvii vettä. Mut tota... Ei sit nähtävästi. Höhöhö, olipas hassuittu. Joo, kai ne kuivu. Mene sinne päin. Noin. Ja sitten tähän vielä sellainen seinämä, niin ne jää sinne varmasti. Onnistuuko? Ei tää onnistu, mun pitää pistää enemmän tänne päin. Joo, ses. Noin. Ja sitten antaa niillä vähän vettä. Ihan vitu kiva. Ei riitä. Ei riitä. Oi. Caesar Shark. Tai jota. Ne saattaa kuolla tästä, mutta tota, mä veikkaan, että mä en enempää tähän sais muutenkaan. Kato, ei. Ei delannu ainakaan vielä. Kyllä niin kai vielä vähän sitä HP:ta on jäljellä. Caesar Shark. Joo, vittu. Pienis, pff, vittu ei saa enää puhukaan. Joo, niin teen. Mies tuntuu, että ne kuolee tähän hiekkaan kyllä ennen kuin mä saan ne tapettua ite. Mutta... Oi, kato. Mitä vittuu? Mitä vittuu ne teki? Ihan vitun kova. Use splash attack. Magikarp. Ihan vitun kova. Joo. Chakra. Ne käyttää Rasenganiin kohta. Mä katson, ne saattaa kuolla tästä. Tai sitten ei. Kuinkahan vitun pienessä tilassa ne voi olla? Paljon ne on HP:tä? Ehkä heikommalla on vielä 50 veikkaisin. En tiiä. Mut katsotaas. Okei, ei vielä kuollu yksikään. Mitä vittua? Terse. Ne välillä niinku vähän tajuaa, että aha, me ei ollakaan vedessä. Mut tässä ne taas saa jonkun siisurin. Otetaas tää ämpäri taas. Nappasin niitten veet. Pistään takasi. Ikiomassa tota high farmi. Ne vetää niinku ylös alas siinä, mut ne ei tee mitään muuta. Otetaan se vesi vittuu sieltä. Okei, nyt alkaa riittää. Nyt ne vetää tota koko aika. Ja tää vähän lagii oudosti. Tää ainakin hetken aikaa vissiin lagii. Siisur! Über high siisuri! Hoo, nyt kaupoissa. Ehkä se ien tulehdusta. Laita ne hiekkaa, okei. Mitä helvettiä? Millä järjellä? En mä itekään mahu tohon. Jeepa, nyt sit katsotaan, jos mä saan sit sen mudan tota... Oho! Johan tyssäs meno. Loppuko vesi kesken? Noni. Ja taas ne on iloisina. Jaaha. Osa niistä telas. Tai ainakin yksi niistä telas. Mut siis joo, mä en pysty iskeä niihin tästä. Eikä Thorn Chakrunkaan tee mitään nähtävästi. Mitäköhän nyt tehty? jotain äärimmäisen eeppistä. Pistän sen hiekan putoamaan niitten alapuolelta. Lol. Ne sai vähän damakee siinä, mutta tota, kumminkin ne kuolee tässä. Lol. Joo, ses. Nyt kuolee. Noin. Olipas kivaa. Hoo. 5 sarkfiniä ja sit mä saan sen yhden, niin... Eli 6, ei mun 8 yhteensä. Jee!